Moikka! Tänään teen teille video Kepan piilopenkkiä, siis Kepa kysyy mut tässä niin kun mahdollisimman tosi ärsyttäviä kysymyksiä ja vaikeita ja tämmösiä. Mä en kyllä tiedä, onko ne vaikeita ja ärsyttäviä, mutta hän kysyy mut niitä kysymyksiä. Eiköhän aloittaa. No niin. Ensimmäinen. Eli mikä on maailman korkein vuori? Mä tiedän, että sä tiedät sen. En tiedä. Kyllä sä tiedät. En tiedä! Kyllä sä tiedät sen. Pakko tietää. Mehän käyttiin tää silloin ympän tunnilla. Niin käytiin, tää on ihan helppo. Kaikki tietää. Kyllä sä tiedät. Tulivuori. Viimeinen sana lainausmerkeissä on Everest. Mikä on vuori englanniksi? Okei, se on Mount Everest. Sitten toinen. Mitä tarkoittaa sana nurkkajumala? Televisio. Joo, hitsi, tää oli nyt vähän huono. No, mikä on mun unelma-ammatti? Minun. Kyllä sä tiedät tän. Kyllä mä tiedän sille, mutta en mä kyllä ole varma. Mä tiedän, mutta mä en ole varma. No, Onko se ratsastaja? kilparatsastaja. Puoli pistettä saat tästä. Koska kilpa unohtui. Kilpa-sana Mä emme nyt laske tässä pisteitä. Mutta. Joo. Sitten, minkä ikäisiä meidän kissat on? Molemmat. Tyyny ja Töpö. Niin, sano erikseen. No Töpöhän vasta, ei kun Tyynähän vasta pentu. Silleen, mut silleen. Olisiko vuoden? Tyynä. Vähän reilu. Vajaa puolitoista, mutta vähän reilu. Tai en mä tiedä, olisiko se jo puolitoista. Vuosi 4 kuukautta. No joku puolitoista Okei. vuotta noin. Sit Töpö. 3 vuotta. Noin 5 vuotta. Sitten. Minkä ikäisenä mä aloitin ratsastuksen? No se harrastit sitä jo silloin, kun sit... Etkö sä harrastanut silloin jo, kun tulit tuohon kouluun? Joo, mä oon aloittanut tosi nuorena. Tai silleen tosi nuorena. Mut 3-4. 6-vuotiaana. No niin, sitten tää on ehkä vaikein kysymys. Paljonko kello oli, kun Rosa röyhtäisi tänä päivänä? Kun mä olin vielä. Paljon kello nyt on? Kello on nyt 12.55. (12.22) Ei, 12.38. No ei! Sitten, montako kertaa mä oon matkustanut ulkomaille, niin kuin silleen, että... No se oli se yksi maa, missä oli viime... Niin, mutta mä kävin silloin 2 maassa, Niin se oli. samalla reissulla. Siis mä Eli kävin... onko se niinku 1 vai 2 reissua? 2. Se on niinku erikseen 2 reissua. 3. Jos Viroa lasketaan. 5. 2 kertaa Intiassa, kerran Kreikassa, Ai sä oot kerran Tallinnassa. Eli Virossa. Ei kun hei, 6 muuten. Joo, koska sit se Italian ja Slovenian reissu. Ja sit eri kaupungeissa aika monta kertaa. Tää taitaa olla 4. viimeinen. Eli Joo. minne mä aion muuttaa peruskoulun jälkeen opiskelemaan lukioon? Helsinki. Ja. Entäs sen jälkeen? Ulkomaille. Ei. Tampereelle. Ei. En mä tiedä. Ypä- ja hevosopistolle opiskelemaan ja sieltä kautta ulkomaille. Niin, ulkomaille. Ai, joo. Niin, mutta ensi Ypälle. Sitten, minkä maan presidentti Barack Obama on? Venäjä. Ei. Se on Putin. Ai, Venäjän on Putin. Jos mäkään tiedän. Just mä katoin sen videon, missä sanoitte, että Putin on... Saksa. Ei. Oota. Ruotsin. Ei. Oi, mikä se? Ruotsissa on kuningas! Yes. No. Eiku, minä tiedän, mutta mä en tiedä. Onko se Euroopassa? Oh. Yhdysvaltojen. Sitten seuraa Kiss, Marry, Kill. Eli kenen kanssa suutelisit, kenen kanssa menisit naimisiin ja kenet tappaisit? Arttu Lindeman, Nikke Ankara vai minä?
sunkaan naimisiin. Suutelisin. No kun Nikki Ankara ja Arttu Niemi. En tiedä. Arttu suutelisi ja Nikki Ankara lähtisi pois teistä. Okei. Sitten tää on viimeinen kysymys, tää on ehkä vaikein. Miten hevosen ruoan sulatus toimii? Märehtimä. Ei. Okei, se on lehmillä. Joo. Saisinko vastauksen? Lyhyt oppimäärä, tää kestää niinku tyyli, jos mä luen tän, tää kestää 10 minuuttia. No Jos mä luen nyt tälleen lyhyesti. Laiduntava hevonen tarttuu ruohoon etuhampaillaan, mutta pureskelee sen poskihampaillaan. Ei. Pureskelun nopeus vaihtelee ravinnon koostumuksen ja hevosen mukaan, mutta yleisesti voidaan sanoa, että yhden kaurakilon syömiseen kuluu noin 10 minuuttia, yhden heinäkilon pureskeluun noin 40-50 minuuttia. Hevosen vatsalaukku on suunniteltu jatkuvaan rehun käsittelyyn ja pieniin annoksiin. Siksi vatsalaukun koko ei ole järin suuri. Jatkuvaan syömiseen suunniteltu vatsalaukku erittää vatsahappoja jatkuvasti. Vatsahapilla on tärkeä merkitys rehun sulatukselle, eikä niiden happamoitavaa vaikutusta tule estää. Ongelmia saattaa syntyä silloin, jos hevonen ruokitaan harvoin. Pitkät ruokintavälit saattavat altistaa hevosen vatsahaavalle. Ei. Mistä mä olisin tietää? Kyllä sinä sä olisit tiennyt, jos lukisit tällaista Mutta kiitos kun katsoitte videon ja me nähdään ensi videossa. Moikka!